ylipäätään. Jos joku haluaa olla bi tai hetero ylipäätään, yeah. Sillä ei asialla ollut mitään merkitystä ja niin edelleen. TikTok-kiliveissä kysyttiin, oliko hetero tai nainen tai mies, yeah. Okei, mun sisko haluaa nykyään olla poika niin edelleen. Mun veli haluaa olla hiili ja viilipuussa, yeah. Ja niin edelleen, kupau. Joina haluaa olla nykyään mun pikkuveli, yeah. Ei ole mitään väliä merkitystä, onko hetero vai ei hetero ylipäätään ja niin edelleen, wow. Ei ole väliä, onko hetero vai bi ylipäätään, yeah. Ja nykyään mun veli ei oo enää nykyään ylipäätään, yeah. Yeah, Jonna ei ole nainen ja ylipäätään niin edelleen, wow. Se haluaa olla mun oma pikkuveli, kaikkien pikkuveli, yeah. Onko bi vai hetero? Itse olen hetero ylipäätään. Mun veli on bi ylipäätään, yeah. Onko trans vai bi ylipäätään? Vai trans vai bi?